Oletko miettinyt koirasi sterilointia? Joka neljäs steriloimaton narttukoira sairastuu kohtutulehdukseen, joka voi olla jopa hengenvaarallinen, ja noin puolet koirista saa erilaisia nisäkasvaimia. Sterilointi nuorena estää kohtutulehdukset ja kasvainten riski pienenee merkittävästi. Myös joitakin koiria vaivaavat valeraskausoireet ja niihin liittyvä alakuloisuus loppuvat. Lempein ja kivuttomin sterilointi tehdään tähystämällä. Tähystysleikkaus aiheuttaa vain vähän kudosvaurioita, joten toipuminen on helpompaa ja paluu leikkeihin ja lenkeille käy nopeammin. Olemme panostaneet klinikallamme tähystysleikkauksiin. Ammattitaitoisesta hoidosta vastaa osaava leikkaustiimimme ja turvallisesta nukutuksesta huolehtii anestesiavalvoja. Lemmikkisi saa meillä parasta hoitoa ja hellää huolenpitoa. Käyttämällä avainlippuyrityksen palveluja tuet samalla suomalaista työtä.